Täältä kyllä päästiin tähän muuttumattomaan Pohjanmaahan. Joka leivälle oma. Joo. Mulla on yleensä niitä sinisiä kenttäkoetikkuja mukana. Sitten mietittiin Rajan kanssa, että mitä heillä olisi kotona vastaavaa. Niin todettiin, että kertakäyttöreitsillä ja sen asian. Et silloin kun tämmöistä maaprofiilin kuvausta ruvetaan oikeasti tekemään, niin ensimmäinen asia on se, että erotetaan, että minkälaiset kerrokset tai horisontit täällä on näkyvissä. Niin toihan, ja se, että miten niitä jakaa, niin siihen ei ole oikeaa tai väärää. Et sanotaan, että niin kun maantutkijoita on kahta sorttia, semmoisia, jotka niin kun erottaa kauhean monta, taikka sitten jotka niin kun yhdistää. Mutta silloin, jos aiotaan ottaa maanäytteet, niin semmoiset tutkijat on aika rahavaikeuksissa, jotka haluaa niin kun niitä hirveästi erottaa, koska silloin näytemäärä paisuu helposti kovin suureksi. Mutta mun mielestäni 5 horisonttia on melkein semmoinen hyvin tyypillinen, mitä näistä maista voisi erottaa. Kyllä vielä se viides. Niin. No niin. Joo. Tuossa olisi nyt yksi näkemys siihen, että minkälaisia kerroksia siellä on. Eli muokkauskerros on omansa. Että onko täällä nyt sitten joku nykyinen muokkauskerros ja syväkyntö taikka... Se oli ainakin tuolla äskeisellä lohkolla oli niin. Niin. Et mä melkein sit pistäisin. Vanha isäntä nuori. Niin. Onko tässä siirretty maata jotenkin? Mutta vanhalla ei näy kuin vältin vähän osaava. Niin. Et sittenhän tässä on tämmönen aika lailla yhtenäinen harmaa kerros, sitten alkaa tulla ruostetta ja sitten alkaa tulla vielä lisää ruostetta. Ja se on sitten vähän nyt makuasia, että mihin tämä pannaan. Sitten minusta voisi, jos tässä leikitään, että otetaan maanäytteitä, niin kustannussyistä antaa kaiken ton syvemmällä olevan olla yhtenä horisonttina. Tossahan näyttää noita juurikanaviakin olevan. Ja ne nyt sitten keskittyy tuohon. Päästään vielä grillaamaan. Metri 80-metri 20 sentin syvyyteen. Eli metri 20-metri 80. Ei kun metri 20-80. Tai Metri siis 80 metri 20. Joo. Tästä tuntuu olevan aika tiukkaa. Puukolla kun tökkii, niin kun rupeaa menemään alaspäin, niin puukko uppoaa paremmin. On se pairassa. Ahaa. Ja tuolla lähempänä 2 metriä on tosiaan sit ihan yhtenäinen harmaa maa, missä ei koskaan ole varmaan ihan kuivaa ollut, että toikin on aika tommonen märän tuntunen käsiin. No
Mutta on tuo, siis sehän on nyt yli 2-metrinen kuoppa. Joo, Ja onhan se vesi aika alhaalla. on. Eikö hetkinen? Ei oo yli 2 metriä. Tässä on niinku tällainen rakenne, kun mitä ne on ne vihreät, mitä kato, Ei se kukkia oo kyllä. tökitään, kun tehdään kukkaansa. Mulla tuli ihan sama. Eiks tuu? Mitä, miksi sieneksi ne sanoo? Tekosieni. PH nyt ihan mikä nyt tässä vaiheessa on märkänä. Siis se ei varmaan koskaan mihinkään laskekaan. Joo, Et se, tämä on siinä mielessä niin normaali maa. juu. Mitähän se nyt sit olisi? 6 tai 5,8 tai jotain. Joo. Olla. Mutta täälläkin tosiaan täällä on aika näyttävät nämä juurikanavat niin kuin hietamaassa usein on, että tulee hieno kontrasti. Mutta niin, mitäs Raija sanoisit tästä maasta noin muuten? No kyllä tää minusta niinku aika tutulta näyttää. Tää on aika karkea kuitenkin tuo lajite ja sitten tuo ruostekerros on aika tutussa mitassa. Tuo tosiaan tuo multakerros on normaalia paksumpi, mutta tää varmaan käy siellä kuopassa. Juu, tässä tulee niinku se hauska efekti, että kun te tätä veistelette tällä tavalla, niin veitsi tökkää aina siihen rautapilliin. Sen kuuleekin oikein. Joo. Tuossa on Meneekö oikein. ne pillit niinku maakatason vai pystyyn? Kyllä ne pysty suuntaan noin niinku pääasiassa menee. Se on jännä, kun sitten, no tietenkin, että ne juurethan on pystysuuntaisia Mikä? ja sitten ne on No niin, hennompia. nyt tuli se fossi. Joo, Eiks ookin? ei ole tavallinen. Kyllä se Kyllä kuule on niin, kuule täplikäs. otetaan kuva. Ihan päämuokannut, aivan selvästi. Joo. Otetaanko kuvaa, että mitä kaikkea voi löytää? Tuleeko sulakkeella Melkein se okiavärinen käy naarmu latinan siihen? kielellä pillisille. Eiks niin? Et vaikka tässäkin on niinku heikompaa se rautapillien kehitys, niin kyllä täälläkin semmoista kovuutta jo alkaa olla, että sen niinku veitsellä tuntee. Juu. Ja eikö se ole kyllä aika tommonen Mä en varmaan tästä nyt osaa sen ihmeempää yleisesti ottaen sanoa, mutta tää kivi. voisi olla ihan kiva tulla tänne kokeilemaan sitä, että miltä se maa tuntuu. Niin on. Ja tämä- siinä kyllä tuntuu niin kuin se semmonen tiivistyvä kerros myöskin. Ei Joo, ja- mikään kauhean vahva, mutta tuntuu kuitenkin.